nimi on Tuukka Tuomio ja mun ikä on 12 ja täytyy syyskuussa 13 ja mä tykkään skeittaamisesta sen takia, kun siinä voi harjoitella uusia teemoja. Mä skeittasin kaverin kanssa jollain vanhoilla old school laudalla aika pihassa sitten. Mä ostettiin myöhemmin kunnon laudat. Boardista sitä switch nousemaan päälle. No, mä voittaa Suomen mestaruuden kerran ja en mä niitä jotakin hallinkisaa ollut eka ja toka. Haluan kiittää Manuaalin Naarttua ja koko Manuaalia ja iskaa, äitiä ja kaikkia kavereita. Ja sua. When it's on, I bet you I rock instrumentals every day, I'm here to bless you. When I'm on stage, everybody screaming, hey J, sound of the pity, suckers better make way,